mão. Do you see? I want to kill you, all the people. Kill them all. Tietääks kukaan mikä paikka tää muuten, missä me ollaan? Ai saatais. Onko tässä joku laituri? Aha. On aika pimeä. Tuulee. Tää on ihan outo, mikä vitun paikka tää on? Missä me ollaan? Hei! Täällä on vaan pimeetä! Vittu! Täällä pelottaa! Hei! Missä me ollaan? Tää on huita! Pelottaa! Tuota, mennä tänne! Pääseks tästä hei? Johonkin. Hei! Hei, hei! Missä me ollaan? Missä me ollaan? Joo, pääseks tästä minne? Täällä on kiviä! Nyt katso, nyt! I want to kill LMO. Yeah, I'm a dangerous man. I'll fucking you. Silence, it's my life, my brother.